mä tiedän. Ei siellä itse asiassa käynyt kukaan vielä varmaan. Eikö? Ihan niin aikaisessa vaiheessa ei menty sitten. Tässä nähdään tuo startti uudestaan ja siinä on heti ahdasta. Luca Filippi jätetään siihen pussiin ja sitten siellä osutaan. Siellä on Adrian Chauki ja siellä on sitten 17 Mike Conway. Mike Conway, jolla ei ole myöskään ensimmäinen kerta. Tässä nähdään Ricardo Risatin näkökulmasta ensimmäistä GP2-kisansa ajavaa Trident-kuljettaja, joka siis korvaa Pastor Maldonadon, joka pistetaulukossa oli